Seuraavassa kuulemme kolme Arvi Richard Tikkalan levytuotannosta peräisin olevaa kappaletta, jotka hän on ensimmäisenä meille levylle laulanut. Ja silloin kun hän lauloi levylle 30-luvun lopulla, hän oli tamperelainen. Hän muutti, tai oli syntynyt ajurin poikana Helsingin pitäjän Malmilla toistaa luvun alussa ja muutti vuonna 1936 Tampereen kaupunginteatterin näyttelijäksi tultuaan Tampereelle. Sitä ennen hän oli näyttelijänä ollut Helsingissä, Porissa ja Viipurissa. Ja siinä aikana tosiaan, kun hän oli tamperelainen näyttelijä, niin hän kävi Kööpenhaminassa ja Tukholmassa ja Helsingissäkin tekemässä noin yhteensä vähän päälle 100 levytystä 4 vuoden aikana, jolloin hän ehti levyttämään. Hän kaatui sitten Tautsaassa. Seuraavassa kuulemme Budapestin juuliskasta ensin. Se on Fred Raymondin operettista Maske im Blau, eli Sininaamio, finska. Ja sen jälkeen sitten aitoa suomalais-kreikkalaista musiikkia Yrjö Gunnar Paulus, nimenen taiteilija Helsingissä, johti orkesteri Melodi Boysia, ja hän teki monta hienoa kappaletta. Seuraavassa tämän juuliskan jälkeen siis kuulemme kappaleen Kaupunki illoja. Milloin se nyt olikaan. Ja viimeisenä kuulemme tämän Vilho Korpelan, muistatte sen Alkon rullojen paperit ja niin poispäin. Hänen hienon sävellyksensä Elokuun valssi. Eli 3 kappaletta, 2, ensin oikein nopea voksi, sitten vähän hitaampi voksi ja sitten semmoinen haikea valssi. Ja täytyy sanoa vielä semmoinenkin asia, että tuo viimeisessä Elokuun valssissa on sellainen efekti, että Martta Kontula, joka on sen sanottanut, hänkin oli näyttelijänä Tampereen teatterissa. No niin, lähdetään ensin liikkeelle juuliskalla, joka on Budapestista.
Ikka ja Ikka on. Thank you.
Jose Pihlajamaa muutti tuolla 40-luvun alussa jatkosodan ollessa jo käynnissä Imatralta Tampereelle. Hän oli ilmeisesti työvelvollinen, koska hän meni sitten töihin semmoiseen mukavaan paikkaan kuin ammuslataamoon. Siellä hän näppärä sormisena tuli pian esimiehensä huomioimaksi ja se totesi, että ihan hulluahan tällaista näin hyvää soittajaa on pitää tämmöisessä vielä vähän pikkasen vaarallisessa paikassa töissä, joten laitetaan se armeijan viihdytyskiertueelle ja sinne sitten Pihlajamaa siirtyi. No sieltä Imatralta, jossa hän oli ollut muutaman vuoden, niin oli tullut semmoinen maire mukana. En tiedä, oliko kovin mairia ihminen, mutta joka tapauksessa mukava tyttö. Ja tarinan mukaan Pihlajamaa oli sitten matkalla rintamalle tuosta asemalta täällä Tampereella. Ja sitten tämä maire jäi sitten rautatieasemalle vilkuttelemaan. Ja kun Lasse otti sitten haitarin laulusta matkalla sinne rintamalle, niin hän sävesi kappaleen. Valssin nimi oli Kyynen silmi. Ja hän on myös tehnyt siihen sanat. Ja se on sitten levytetty kahteenkin otteeseen jo heti 50-luvun alussa. Ensin sen taisi olla Olavi Virta, hänkin yksi tamperelainen, ja myöskin sellainen henkilö kuin Allan Koskinen. Allan Koskisesta mun täytyy kertoa semmoinen hauska, tai en tiedä hauska, mutta tarina kuitenkin. Olin yhtenä päivänä tässä noin vuosi sitten menossa töihin, ja sitten kaikki kun apinan tuntee, mutta apina ei tunne ketään, niin tuli vanhempi herrasmies juttelemaan, kun sinä tiedät näistä vanhoista musiikkiasioista, niin tiedätkö semmoista tamperelaista kuin Allan Koskinen? No, en kyllä tiedä, että hän olisi tamperelainen, että hän on muutaman levynkin kyllä laulanut, että tiedän henkilö. No, tämä vanhempi herrasmies selitti, että joo, että hän oli Tampereella, en tiedä missä lyseossa kuitenkin, opiskelijana, mutta hän sai potkut koulusta jatkuvan tupakan polton takia. Tosin syynä oli osittain myös se, että hän viihtyi enemmän keikalla laulajana ja ilmeisesti jonkin soittimen soittajana ennemmin kuin sitten täällä koulun sisäpuolella. Mutta joka tapauksessa Allan Koskinenkin on sitten ilmeisesti tamperelainen, joka on tämän kappaleen ensimmäisenä melkein laulanut aikanaan. Ja nyt Kyynel silmin. Tässä minun vielä jotain sanoa. Enpä nyt sitten kummempaa sano. Kyynel silmin. Tämä on seuraava kappale. Siinä oli siis Pihlajamaan sana myöskin.
Sonnen hoch wie hoch so das Land, das ich nur ganz aus dem Dach und merken, der Sie dachten, er kommt her, hier und hier.